Me oltiin pienenään joka kesä meidän järvimmekin. Miksi te ette käy enää? Kotiin tuli pari päivää sitten kirje. Ja mä luulen, että se on Elias Lepolta. Ei jumalauta. Miksi nyt siitä 12 vuotta? Siis mitä niissä viesteissä lukee? Onko sun lapsenlapset turvassa? Tiedätkö sä, missä se on? En. Luuletko sä, että jos sä näkisit sen jossain, niin sä tunnistaisit sen? Se luulee, että Elias Leppo on täällä. Kreikassa. Musta sulle jotain leikkiä vai? Puhuuko se koskaan menneisyydestä? Onko sen nimi edes Leo? Nyt on tosi tärkeää, että sä puhut totta. Isä, me tehtiin virhe. Missä se asuu? 301. Perhe pitää yhtä.